9 pistettä Saksan hyväksi, eli nyt vaaditaan Robert Krajicekilta 200 metrin ylitys ensimmäisellä kierroksella 194 metriä. Nimittäin Saksalla on kova ankkuri Sven Hannawald. Joutuu hakemaan lentoasentoa, kun se löytää, saa lisää nosteita tuossa alastulon rinteellä ja tulee yli 200 metriä. Tuossa nyt käytännössä nähtiin hyvin se, kuinka nuo virtaukset vielä auttavat hyppääjää tuolla aivan lopussa. Siinä näytti, että Krajicek tulee rinteeseen jo reilusti ennen 200 metriä, mutta sitten lopussa löytyi lisää virtauksia, joita hän sai suksensa alle ja pystyi tuomaan hypyn peräti 210 metriin, ja nyt on haaste heitetty. 1, 3, 2, 3. Siinä ovat Slovenian pisteet, ja miten siihen vastaa Sven Hannawald 6 metriä. Eli tuommoinen 204 metrin hyppy riittänee Sven Hannawaldille, jotta Saksa ohittaa tai pitää Slovenian takanaan, koska Sloveniahan se takana oli ennen tätäkin kierrosta.